Paras pizza ruissit. Tosi hyvää. Bängeri. Uuni pizza on paras festarin ruoka. Alright, nähdään tuossa alueella. Moi. Ja aluksi mä laitan nää juustot kylmään. Kyllä tapahtumien tekeminen on hienoa. Onko se suoras? Yleensä se on pruukannut olemaan täydellinen. Kaiken kaikkiaan, että saa tämmöisen pystyyn, niin se vaatii aika paljon. Ei sitä niinku päivässä tehdään. Aina sitä joka kevät sit jännitetään, että tullaanko valituksi Ruisrockin ruokamyyjäksi. Ja nyt ollaan viimeiset 2 vuotta tullut valituksi, niin sitten vähän osattiin viime vuotta paremmin valmistautua. Toivottavasti kaikki toimii. Se on niinku, jos kaikki laitteet toimii koko serviisi ajan, niin meillä ei ole mitään hätää. Muuten odotukset on tosi hyvät, että kova tiimi ja hyvät tilat ja hyvä fiilis. Ruississa on se hyvä, että täällä on aina kaikilla niinku hyvä meininki. Kaikilla on hauskaa. Ja silloin yleensä kun on hauskaa, niin sit se vie sen verran energiaa, että tulee jopa nälkä. Ja sittenhän me niinku edistetään sitä hauskanpitoa sille, että tarvitaan ruokaa nälkäisillä festarilla. Se on se pääasia. Okei, rehellisesti tästä tulee mun uusi festariruokapaikka. Vakkari. Suosittelen. Tosi hyvää. Bängeri. Kelpaa. 2 vuotta tehnyt edelleen ihan yhtä hyvää. Onks käynyt jotain kommervenkkejä tänään? Tänään? Mulla vähän tomaattikastike meinas lentää lattialla, mutta... Mä oon Juho. Joo! Siitä selvittiin kaikki ihan hyvin. Ei! Se ämpäri pysy pystys. Tänään on ollut tosi kova meininki, että työkaverit on ollut iloisia ja mä oon ollut iloinen ja saanut tehdä pizzaa. Päivän paras hetki. Siinä kohtaa viimeisiä alkoi tulee laumalla. Työkaverien hymy oli päivän paras hetki.